Terve! Tässä on Tudugroupsin käyttöohje. Jos sinulla on ryhmä oppilaita tai harrasteryhmä johdettavanasi, perusta ryhmä Tudugroupsiin. Sovelluksen avulla voit antaa ryhmällesi selkeitä tehtäviä ja palkita heitä saavutuksista. Ohjelma myös mahdollistaa sinulle ryhmän jäsenten työskentelyn seuraamisen sekä paljon muuta kivaa ja hyödyllistä yhdessä tekemisen rikastuttamiseksi. Aloitetaan rekisteröitymisellä. Mene tudogroups.com-sivulle ja sieltä oikeasta yläkulmasta löydät opettajalinkin, jonka alta valitset rekisteröidy vaihtoehdon. Kun olet kerran rekisteröitynyt, käytät sen jälkeen kirjautumisvaihtoehtoa. Kirjoita sivulle aukeavan rekisteröitymislomakkeen ensimmäiseen ruutuun nimi, jolla haluat ryhmäsi jäsenten sinut tuntevan. Kirjoita sen jälkeen sähköpostiosoitteesi, jotta voit halutessasi palauttaa esimerkiksi kadonneen salasanasi, ja me voimme ottaa sinun yhteyttä, jos sovelluksen ylläpito sitä vaatii. Tudugroupsissa on hienoutena se, että ryhmän jäseniltä ei kerätä muita tietoja kuin lempinimet, koska opettaja voi hallinnoida ryhmänsä oman tunnuksensa kautta. Keksi tämän jälkeen salasana ja kirjoita se uudelleen. Kun olet tutustunut käyttöehtoihin, tietosuojaselosteeseen ja evästekäytänteihimme, rekisteröidy ryhmään. Tiivistettynä edelliset dokumentit sanovat, että noudatamme EU:n GDPR-säädöksiä, kunnioitamme yksityisyyden suojasi ja pyrimme muutenkin suhtautumaan kaikin puolin reilusti sinun käyttäessäsi sivustoamme. Toki myös sinulta odotamme hyvien tapojen ja lakien noudattamista, kun käytät sovellustamme. Mene tämän jälkeen sähköpostiisi ja paina sinne tullutta linkkiä vahvistaaksesi sähköpostiosoitteesi. Linkin kautta kirjannut suoraan Tudugroupsiin ja tilaan, josta voit hallita ryhmääsi. Jos kävi niin hassusti, että et saanut vahvistussähköpostia, tarkista vielä, että kirjoitit osoitteesi oikein, eikä viestimme ole päätynyt roskapostikansioosi. Hienoa! Nyt olet päässyt sisälle Tudugroups-tilillesi. Tästä riemastuneena lahjoitamme sinulle heti alkuun 300 Tudu-coinsia, joita voit käyttää oppilaidesi palkitsemiseen ja käyttöliittymäsi paranteluun. Ensimmäiseksi sinun kannattaa luoda ryhmät välilehdeltä. Ryhmän nimen voit kirjoittaa näytön oikeassa alakulmassa olevaan Luo uusi ryhmä -ikkunaan. Keksi helposti muistettava nimi ryhmällesi. Ryhmäsi jäsenet kirjautuvat ryhmäsi tämän nimen avulla, joten nimestä ei kannata tehdä liian vaikeaa. Paina nuolinäppäintä ja luomasi ryhmä ilmestyy ryhmät-listalle. Kun olet perustanut ryhmän, voit pyytää ryhmäsi tulevia jäseniä menemään tudogroups.com-sivustolle ja valitsemaan oikeasta yläkulmasta oppilas- ja rekisteröidy ryhmään, jolloin he voivat liittyä jäseneksi ryhmääsi. Voit käyttää myös ryhmät-sivulle ilmestyvää QR-koodia, jonka näytät esimerkiksi luokallesi. QR-koodi vie rekisteröitymissivulle. Ryhmän jäsenille kannattaa sanoa, että rekisteröitymisnimen on hyvä olla helppo, kirjoittaa ja tunnistettava, koska ryhmän jäsenten keskinäinen vuorovaikutus toimii näiden nimien kautta. Ryhmän johtajana voit ryhmäsi hallintapaneelista toki muuttaa ryhmäläisten nimiä ja palauttaa kadonneita salasanoja, joten ei ongelmaa, jos kaikki eivät onnistu nimensä kanssa ensimmäisellä kerralla. Ryhmäsi liittyneet jäsenet ilmestyvät ryhmät näkymään. Ryhmän nimen vierestä asetuksista voit lukita ryhmän, kun kaikki kutsumasi ovat kirjautuneet ryhmään. Kun ryhmä alkaa muodostua, on sinun aika luoda ensimmäinen tehtävälista. Tehtävälistan voit luoda tehtävät välilehdeltä. Anna ensin tehtävälistalle nimi ja kirjoita se ruudun oikeaan alakulmaan. Tehtävälistan nimen kannattaa olla sellainen, joka muistuttaa sinua tehtävälistan sisällöstä. Lista ilmestyy yläpuolelle tehtävälistat ikkunaan, kun painat nuolipainiketta. Klikkaa juuri luomasi listaa ja voit aloittaa tehtävien luomisen. Kirjoita näytön alalaitaan ilmestyvään mitä pitäisi tehdä -ikkunaan ensimmäinen tehtävä. Kun olet kirjoittanut tehtävän, paina nuolta ja tehtävä ilmestyy ylös listalle. Jokaista luomasi tehtävää voit mielinmäärin muokkailla jälkeenkin päin muokkauspainikkeesta. Erityisesti ryhmissä, joissa on toiminnan ohjauksen haasteita, tehtävät kannattaa pitää yksinkertaisina, jotta oppilaan on helppo edetä tehtävälistalla. Oppilas näkee tekemässä tehtävät käyttöliittymässään, on se sitten puhelin, tabletti, tietokone tai vaikka luokan älytaulu, punaisina.
Ja kun hän tehtävän tehtyään klikkaa tehtävän kohdalla olevaa X-merkkiä, tehtävä muuttuu siniseksi. Näin oppilaan on helppo seurata, missä kohtaa listaa hän on menossa ja mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Tehtäviin voit lisätä vaatimuksen vastauksesta painamalla kysymysmerkkiä. Vastaus voi olla tarkka vastaus, eli oppilas saa tehtävän hyväksytyksi, kun hän antaa täsmälleen opettajan edellyttämän vastauksen. Jos oppilas vastaa väärin, tehtävärivi muuttuu keltaiseksi. Vapaa vastaus on oppilaan omin sanoin kirjoittama vastaus. Vapaa vastaus pysyy oppilaan käyttöliittymässä keltaisena niin kauan, kunnes opettaja on hyväksynyt vastauksen. Tarkka vastaus sopii hyvin matematiikkaan, äidinkielen, kielioppiin ja tietysti vaihtoehtokysymyksiin. Tarkka vastaus voi olla myös opettajan asettama salainen koodi, jonka saamiseksi oppilaan on mentävä tiettyyn paikkaan, josta koodin saa. Tai tultava opettajan luo näyttämään tehtäviään, jolloin opettaja antaa salaisen koodin oppilaalle. Kirjallisissa tehtävissä tämä on hyvä keino opettajalle tarkistaa oppilaiden työn laatu haluamassaan kohtaa prosessin edetessä. Painike, jossa on suurennuslasi kuvan päällä, vie toimintakuva arkistoon. Toimintakuvia opettaja voi käyttää havainnollistamaan tehtäviä esimerkiksi lukemisen vaikeudesta kärsiville oppilaille. Ajatuksemme on, että tehtävälista voi toimia myös taululle heijastettavana päiväohjelmana tai tuntiohjelmana. Toimintakuvien liittäminen tällaiseen listaan tukee erityisesti erityisen tuen tarpeessa olevia oppilaita. Kuvapainikkeesta opettaja voi lisätä tehtäviin myös muita kuvia omalta tietokoneeltaan tai verkosta. Kuvien avulla voi listoista tehdä visuaalisesti hienompia ja havainnollisempia. Opettaja voi määrittää jokaisen tehtävään myös To-Do Coins-palkinnon, eli kuinka monta To-Do Coinsia eli pelikolikkoa tulee oppilaan omalle tilille, kun tehtävä on tehty. To-Do Coinseilla oppilas voi ostaa palkintokaupasta opettajan määrittämiä palkintoja tai vaikka duunata omaa hahmoaan. Turhan tehtävän voi poistaa roskakoripainikkeella, ja tehtävien järjestystä voi myös muokata raahaamalla tehtävän sen tehtävän päälle, jonka paikalle haluat sen laittaa. Kun tehtävälista on valmis, on aika julkaista se ryhmän jäsenille. Tehtävälistan julkaisu tapahtuu näytön vasemmassa alalaidassa olevalla liukukytkimellä. Kun punainen ympyrä klikataan vasempaan laitaan sinisen päälle, ryhmä näkee tehtävälistan. Tehtävälistat ikkunasta näkee myös, mikä tehtävälista on julkaistu. To-Do Groups mahdollistaa ryhmän jakamisen 2 alaryhmään ja sen, että molemmilla ryhmillä näkyy samaan aikaan eri tehtävälista. Oletusväri on sininen. Jos ryhmässä halutaan eriyttää, opettaja voi oppilaskohtaisesti muuttaa oppilaan statuksen keltaiseksi. Opettaja päättää alaosa liukukytkimestä, kummalle ryhmälle hän haluaa minkäkin tehtävälistan julkaista. Tehtävälistoja voi kätevästi kopioida ja niihin voi tehdä muokkauksia esimerkiksi eriyttämistarkoituksessa. Opettaja voi myös jakaa tehtävälistan eri ryhmää hallinnoivan opettajakollegan kanssa joko kopioitavaksi tai yhdessä muokattavaksi. Kun oppilaat aloittavat tehtävien teon, opettaja voi seurata oppilaiden etenemistä jaetut tehtävät näkymästä. Oikean yläkulman laajennuspainikkeesta opettaja saa saman näkymän näkyviin myös työn alla olevan tehtävälistan. Opettaja voi seurata ryhmänsä jäsenten etenemistä tehtävälistalla omalta päätteeltään tai heijastaa koko ryhmän näkyviin luokan älytaululle tai dataprojektorin kautta. Oppilaat näkevät omalta laitteeltaan vain omat tehtävänsä ja etenemisensä niissä. Jaetut tehtävälistat näkymässä oppilaskohtaisen laajennuspainikkeen kautta opettaja voi tarkastella yhden oppilaan etenemistä tarkemmin ja hyväksyä kyseisen oppilaan avoimet vastaukset. Jos oppilailla ei ole käytössä omia laitteitaan luokassa, voi oppilas käydä klikkaamassa tehtävät tehdyksi myös luokan älytaululta. Jaetut tehtävälistat näkymästä opettaja tai oppilas voivat käyttää kaikkia niitä ominaisuuksia, joita oppilas pystyy käyttämään omalta laitteeltaan. Jos luokassa ei ole älytaulua, voivat kaikki oppilaat päivittää omaa listansa jaetut tehtävät näkymässä myös tabletilta tai opettajan tietokoneelta. Toki tällöin on yhdessä sovittava, että oppilaat eivät mene toistensa tehtävälistoille tai käyttäjähallintaan. Ryhmävälilehdeltä opettaja näkee ryhmänsä jäsenet ja voi tarkistella kunkin jäsenen profiilia tarkemmin. Avapainikkeen kautta opettaja pääsee käsiksi oppilaan käynnissä olevaan tehtävälistaan, ostoshistoriaan ja tilin hallintaan. Ostoshistoriasta myös opettaja näkee, miten oppilas on käyttänyt ansaitsemia To-Do Coinseja.
Oppilas voi ostaa ansioillaan opettajan määrittelemiä palkintoja tai vaikka duunata omaa hahmoaan. Oppilas voi myös lähettää tudukonseja kaverilleen ryhmän sisällä. Tämä mahdollistaa pienimuotoisen kaupankäynnin myös ryhmän jäsenten välille ja lisää ansaittujen tudukonssien arvoa palkintona. Asetukset -painikkeen kautta opettaja voi muuttaa oppilaan käyttäjän nimeä, vaihtaa oppilaan ryhmästatuksen sinisen ja keltaisen välillä, palauttaa salasanan ja myös poistaa ryhmän jäsenen tilin. Sen lisäksi, että opettaja voi laittaa palkintoja tudukonseina tehtävälistan tehtäviin, hän voi myös ryhmätilassa palkita oppilaita suoraan lähettämällä tudukonseja valitsemilleen oppilaille. Samalla toiminnalla on myös mahdollisuus vähentää tudukonseja valitulta oppilaalta, jos siirtosummasta tekee miinusmerkkisen. To-do Groups-sovelluksessa kolikkopalkintojen ohella keskeinen oppilasta motivoiva ominaisuus ovat palkintolistat. Opettajan ideoimilta palkintolistoilta oppilaat voivat ostaa itselleen palkintoja. Kouluympäristössä hyväksi havaittuja palkintoja ovat esimerkiksi sovitulla palkintotunnilla ostettavat mukavat ja opettavaiset tekemiset. Tällaisia voivat olla vaikka lautapelitunti kavereiden kanssa, vapaa piirtely, soiton harjoittelu luokan pianolla kuulokkeet päässä ja niin edelleen. Palkinnoissa vain opettajan ja oppilaiden mielikuvitus on rajana. Voit käyttää jatkuvasti kerran luomaasi palkintolistaa, parannella sitä tai luoda erilaisia listoja eri tarpeisiin. Palkintolistan luominen alkaa palkintojen luomisesta. Palkintosivun oikeassa alalaidassa on plusmerkki, jota klikkaamalla pääset luomaan ensimmäistä palkintoasi. Palkinnolle määrittelet ensin nimen, esimerkiksi palapelirakennus, ja tarkemman kuvauksen, esimerkiksi saat jatkaa luokan takapöydän jättipalapelin rakentamista. Lopuksi määrittelet palkinnolle hinnan, eli kuinka paljon oppilaan tulee maksaa to-do-coinseja tästä palkinnosta. Luo kerralla useampia palkintoja. Kun olet luonut joitakin palkintoja, voit luoda palkintolistan kirjoittamalla oikean sivupalkin alaikkunaan palkintolistan nimen ja painamalla nuolipainiketta. Palkintolistan nimi ilmestyy listalle yläpuolelle. Painamalla editointipainiketta pääset näkymään, jossa voit siirtää luomasi palkinnot luomallesi palkintolistalle. Palkintolista näkyy oppilaillesi ja he pääsevät tekemään palkinto-ostoksia, kun julkaiset palkintolistan klikkaamalla vasemman alakulman liukukytkimen siniseksi. Nyt olet oppinut To-do Group-sovelluksen tärkeimmät ominaisuudet. Esittele vielä lopuksi kauppavälilehden, jossa voit tehdä käyttäjäkokemuksestasi vieläkin paremman. Saattaahan olla, että tarvitset enemmän to-do-coinseja luokkasi toiminnan pyörittämiseen. Niitä voit ostaa oikealla rahalla kauppavälilehdeltä. Muutoin ostokset ohjelman sisällä tapahtuvat to-do-coinseilla. Esimerkiksi voit tehdä tunnuksesi alle rajattomasti ryhmiä maksamalla 100 to-do-coinsia ryhmää kohden. Ohjelman kehittäminen ja ylläpito maksaa meille ohjelman kehittäjille ihan oikeaa rahaa. Ostamalla to-do-coinseja parannat omaa käyttökokemustasi To-do Groupsissa ja samalla tuet meitä sovelluksen kehittäjiä, jotta pystymme tarjoamaan vielä hyödyllisemmän, hauskemman ja monipuolisemman sovelluksen tulevaisuudessa. Kiitos, että autat meitäkin onnistumaan. Moi moi!